TEA on merkittävä suomalainen asunto-omistaja ja rakennuttaja. Meillä on tällä hetkellä tasessa noin 22 000 asuntoa eri puolella Suomea. Jos me avataan kiinteistöjen tuloslaskelmaa, rahoituskulujen jälkeen energiankäyttökulut ja energiahankintakulut ovat suurin menoerä. Älykkäällä ja viisalla kiinteistöhallintajärjestelmällä ja kiinteistöhallinnalla on mahdollista saavuttaa erinomaisia taloudellisia etuja. Talotohtoripalvelulla olemme saaneet arvokasta lisätietoa kiinteistöjemme sisäilmaolosuhteista ja talotekniikan toiminnasta. Lämmönsäätöratkaisulla olemme pystyneet pienentämään kiinteistöjemme lämmitysenergian tarvetta ja hillitsemään asumiskustannusten nousua. Mikäli olet kiinnostunut lämmönsäätöratkaisusta tai talotekniikan valvomopalveluista, niin suosittelen lämpimästi tutustumaan Talotohtoriin.